Kyynelmänty kasvaa luontaisesti Itä-Afganistanista Lounais-Kiinaan ylittävällä alueella. Sitä esiintyy muun muassa Himalajan vuoristossa. Luontaisella kasvupaikalla siitä voi tulla jopa 50 metriä korkea puu, mutta Suomessa se jää suotuisessakin olosuhteissa pieneksi puuksi ja se on melko hidaskasvuinen. Euroopassa kyynelmäntyä kasvatetaan koristepuuna muun muassa kauniin kasvutavan ja kauniiden pitkien neulastensa vuoksi. Kyynelmännyn oksat ovat usein melko lyhyet ja hieman riippuvat. Alimmat oksat roikkuvat usein maahan asti. Kyynelmännyllä on noin 10–15 cm pitkät harmaavihreät ja sinivihreät neulaset. Ne kasvavat viiden neulasen kimpuissa. Kasvutavaltaan kyynelmänty on keltamännyn tavoin leijonanharjamainen, eli neuloset sijoittuvat oksien päihin. Kyynelmännyn kävyt ovat käyriä, hieman banaanimuotoisia ja voivat olla jopa 30 cm pitkiä. Kyynelmänty tarvitsee aurinkoisen ja suojaisen kasvupaikan, mutta nuorena se on hyvä suojata kuivattavalta kevätauringolta. Se viihtyy multaisessa ja kosteassa, mutta hyvin läpäisevässä sekä happamassa maaperässä. Ja kyynelmänty ei oikeastaan siedä talvikosteutta. Kyynelmännylle ei ole annettu virallista vyöhykesuositusta sen harvinaisuuden vuoksi, mutta se on selvinnyt omassa puutarhassamme kolmosvyöhykkeellä ilman talvivaurioita. Keväällä olemme varjostaneet taimen varjostuskankaalla. Kylminä talvina kyynelmännyllä voi käyttää myös talvisuojausta.